Emma Kimiläinen, miten sun kesä on sujunut? Kiitos, kesä on sujunut oikein hyvin, osittain työn merkeissä, että Suomi-popilla tehdään radiolähetystä aina perjantaisin ja sunnuntaisin. Oikeastaan koko kesän ajan, että aloitetaan siinä kesäkuussa ihan alussa ja elokuun ihan loppuun päättyy semmoinen kuin menopaluuohjelma, niin siihen ainakin menee viikonloput ja olen mä kerännyt vähän lomaileekin ja nauttii tämmöisistä kivoista uintikeleistä ja muista. Miltäs nuo radiohommat on sitten maistunut? No nehän maistuu oikein hyvälle, että jotenkin sopii itselleni semmoinen hölöttäminen ja varsinkin kun saa hölöttää aiheen vierestä ja vähän siitä ja vähän tuosta ja tästä, niin se on aina kivaa, että jotenkin tykkään kyllä hommasta tosi tosi paljon. Sinä olet tunnettu kovana autourheilijana. Tekisikö mieli hypätä nyt viikonloppuna ralliauton rattiin? Tekis ja ei tekis. Tekisi ihan hirveästi mieli hypätä auton rattia, ajaa kovaa. Mä rakastan ihan sama mikä auto ja missä vaan, kun saa ajaa sitten kovaa niin kuin radalla tai semmoisissa olosuhteissa, että se on mahdollista. Mutta tiedätkö, kun toi ralli, niin se, että joku istuisi mun vieressä ja kertoisi mulle, mihin mun pitää ajaa ja mihin mun pitää mennä ja mun pitäisi luottaa häneen. Ja sitten vielä kaikille se, että mulla on vieraita elementtejä kuin sora ja käsijarru ja kaikki tämmöiset asiat, mitä rata-autoilussa, mikä se mulla on, niin ei ole. Niin se kyllä olisi aika epävarmaa touhua ja musta tuntuu, että noiden puiden välissä, kun tuolla vetäisi 300, niin se tuntuisi aika vieraalta tässä kohtaa, että en lähtisi. Mikä on sun paras muisto Nesterallista? No täytyy sanoa, että varmaan viime vuoteen liittyy parhaimmat muistot. Et silloin mä oon täällä oikeastaan kunnolla hengannut, kun me oltiin täällä samalla Suomi-popin menopaluu poppoolla täällä. Ja päästiin just katsomaan EK:ita ja oltiin siellä aistimassa sitä oikeaa rallitunnelmaa, missä se porukka on myöskin niillä retkijakkaroilla ja eväillä ja näin edelleen. Et se oli ehkä kaikkein sitä parasta. Ja mun mielestä sitten kuitenkin tähän liittyy muutakin. Ja kaikkea happeningia ja just täällä paviljongin lutakoaukiolla on paljon kaikkea kivaa. Niin. Kuka on Emma sun voittaja suosikki nyt Nesterallissa? No kyllä mä sanoin tuossa automatkalla, kun me ajettiin tänne, että kyllä pitää ihmeitä tapahtua, jos oot tänä ei voita. Koska hänellä on nyt mennyt jotenkin hirmu hyvin täällä ja oikeastaan Mats niin kuin Ösperillä ja hänellä on se niin kuin, että he kyllä täällä siitä voitosta mun mielestä ehkä eniten kuitenkin tässä nyt kamppailee. Toki hirmuisesti toivon, että sinivalkoisin laseen katsottuna, että Latvala tulisi sieltä vielä voittoon, että jonkinnäköistä pientä haastetta siinä ehkä tulisi ja Latvala pystyisi jotenkin sieltä sitten nousemaan. Että totta kai näin täytyy aina toivoa suomalaisittain parhaiten päin.